Tiesitkö, että joka kolmas suomalainen avaa jatkuvasti oven väärin? Así que se las hice de pedo y ellos me tiraron una piedra y me rompieron las ventanas de mi casa, así que les grité, porque no mejor me avientas a tu hermana juas juas x de los vatos me pegaron una putiza y quedé todo madreado, así. Noin 50 hyvyksestä. Oikea jalka jää taakse. Rytmisesti onnistuneen ovenavauksen perusedellytys on, että paino lepää vasemmalla jalalla. Asentonne on oikea, jos pystytte vaivattomasti nostamaan oikean jalan ilmaan ja pyörittämään sitä nilkan ympäri kaatumatta. Ojennatte nyt vasemman käden kohti kahvaa painon siirtyessä eteenpäin. Tämän liikkeen ansiosta paino siirtyy myös vasemmalle kädelle, joka ikään kuin itsestään painaa kahvan alas. Syntyneestä raosta sujautatte vapautuneen oikean jalan sisään, pyörähtäen sen varassa ympäri, kääntäen rintamasuuntanne tulosuuntaan, samalla irroittaen... oven kahvasta, mutta samalla tarttuen oikealla kädellä kahvaan, siirtäen samalla painonne oikealle. Ovi sulkeutuu. Näin olette oppineet avaamaan ja sulkemaan oven, joka aukeaa itsestänne poispäin. Ovethan aukeavat usein myös itseenne päin. On syytä muistaa, että me opitimme tällä kerralla perusavauksen ainoastaan sellaisessa tilanteessa, jossa ovi aukeaa oikeasta reunasta työntäen. Tätä nyt opeteltua menetelmää ei pidä soveltaa muunlaisten ovien avaamiseen tai...